elokuu ja kova tuuli ja kylmä. Kyllä, mutta kyllä tämä tuuli auttaa tähän viljan kuivumiseen, että saatiin pitkästä aikaa kuitenkin puintipäivä tännekin. Joo, miten muuten puintisesonki näyttää? No, puinnit on täällä hyvin alussa, että näitä aikaisia ohria nyt puidaan ekana, että muuhun ei olla oikeastaan vielä päästy sillä kajoamaan, että valmistumista odotellaan muiden kohdalla, mutta aikaiset ohdat on hyvin aikaisia tänä vuonna, mikä on ihan hyvä, että saadaan sitten ruista kylvöön seuraavaksi. Joo, minkälainen muuten kesä oli? Kesä oli täällä samanlainen kuin varmaan koko Suomessa, että alkukesästä kylvöaikaa vähän sateli väärään aikaan, sitten oli pitkän aikaa satamata. Ja nyt sitten kun pitäisi puida, niin nämä sateet sitten palasivat, että samanlaisen kuivuuden kanssa ollaan kärsitty kuin muukin Suomi. Joo, miltä näytti, että kuinka paljon vaikutusta oli sadolle? Sillä lailla täytyy sanoa, että tämä suorakylvö, mitä tällä lohkolla kokeiltiin, niin tämän kohdalla tuli sillä tavalla iloinen yllätys, että tässä oikeastaan on niin kuin paras aikainen ohja. Että tällaisena kuivana vuonna toi suorakylvö näytti kyllä kyntensä, että tekniikkana toimi kyllä hyvin. Okei, no hieno juttu. Tuliko teillä lisäpalautetta uuden kylväkoneesta? Kylväkone sinänsä toimi kevätkauden hyvin, ei mitään isompia ongelmia ollut. Ehkä enemmän omaa virhettä on se, että rummut pelloille jää hiukan kapeiksi nelimetrisellä koneella, että semmoista omaa kehitystä tässä joutuu tehdä nyt sitten logistiikkaan. Mutta kone sinänsä toimi ja tosiaan tämä suorakylvä, mitä tässäkin kokeiltiin, niin se toimii erinomaisesti kyllä tuolla T-Vantaalla, että näihin meidän tällaisiin eloperäisiin maihin niin toimi hyvin. Joo, no se on tosi hienoa, että vuoden toiminut ja viljat kasvaa. Niin, Niko, haluaisin kysyä, että haluatteko te vielä kylvätä jotain syysviljejä? Joo, tarkoituksena on, että syysruista kylvetään näihin aikaisten ohrien jälkeen. Ja jonkin verran kokeillaan syysvehnää lähinnä omaksi siemeneksi pieni ala. Mutta ruista tulee sitten parisenkymmentä hehtaaria. Että suorakylvänä en välttämättä vielä uskalla kokeilla, mutta kyllä jollain pitää maata vähän mustata. Niin, okei. En vitti häiritse sinut enempää kuin kiireinen puintisesonki on päällä ja toivottavasti kelit on parempi ja kerkeä puida pois. Kyllä, eikö sitä sanota, että aina on satanut ja aina on satamasta lakannut. Että kyllä tässä vielä puintiaika tulee. Joo, kiitos paljon. Kiitos.